No niin, elikkäs nyt mä ajattelin kertoa teille täältä metsästä. Tässä me eletään ilman internettiä videossa sen, että mitä totuus et sä oikeastaan sit niin kuin etsii. Ja tää on semmonen tietynlainen kysymys, johon mä haluan vastata esim. Näin, että totuusetsivä käytännössä haluaa näyttää teille, että jos te etsitte mitä tahansa, niin se ohjaa teitä tiettyyn suuntaan. Esimerkiksi minä tänään, mä tulin tänne metsään, mä lauleskelin tässä jotain tunnin tai jotain. Mulla on ollut aika pahoja hammaskipuja viime aikoina, niin mä tykkään laulaa sen takia. Ja mä tulin tänne ja sit se on hyvä samaa kanssa paastota, koska meikällä on nykyään silleen, että melkein ihan sama mitä mä syön, niin siitä tulee hampaat rupeaa särkeen. Niin kun mä pidän tämmösiä sessioita, jolloin mä en niin kuin syö ja jolloin mä vaan tuun tänne hölisemään ja muut, niin se jeesaa mua. Mut sit mä niin kuin ajattelin just kertoa teille siitä, no okei, että jos te etitte teidän omaa ääntä, niin mistä teidän oma ääni löytyy, voi olla ihan eri paikka, mistä teidän fanit löytyy sinänsä. Et voi olla silleen, että eka teidän pitää käydä etsimässä teidän oma ääni jostain, esim. Täältä. Niin kuin näissä metsissä on tavallaan hyvä se. Että te voitte olla ihan keitä te haluutte. Ei ole ketään komentelemassa niin sanotusti, eikä ketään käskyttämässä. Mutta sitten taas toisaalta, täällä ei ole ketään, niin kuin näette, täällä ei ole ketään. Eli toisin sanoen, tää on just vähän tämmönen niin kuin nälkätaiteilijan tavallaan dilemma. Okei, mä haluan olla just sitä, mitä mä oon. Mutta sitten toisaalta, täällä ei ole ketään. Sille. Mut mä haluankas niinku tavallaan sanoa se, että miten leimii se nykyään meikän mielestä on. Et suuri osa ihmisistä societissa ei oikeesti edes uskalla olla sitä, keitä ne on. Ne vaan pelkää. Ne pelkää olla omi itseään ja silleen. Mutta jos tuut tänne, niin sä voit löytää itses täältä. Ja sä voit saavuttaa valaistumisen, mutta niin kuin näette, ei täällä ketään ole, ei ketään kiinnostaisi. Jos maailma olisi sellainen, että ihmisiä kiinnostaisi tiedät se valaistuminen, niin meillä olisi ainakin 10 ihmistä ehkä meditoimassa tuolla niin kuin tavallaan noin mättäillä. Ainakin 10 ihmistä olisi tavoittelemassa tietty valaistumista täällä. Mutta jos meet kysymään ihmisiltä, että hei jäbä, mitä sä teet sun elämässä, niin ei kukaan sano ikinä, että hei mä tavoittelen valaistumista.